Luku 1, uusi päivä. Hei, olen Anna ja työskentelen sairaalassa. Päiväni alkaa aamulla. Herään aikaisin. Ulkona on vielä pimeää. Herätyskello soi hiljaa. Hengitän syvään ja jään hetkeksi makaamaan. Kuulen hengitykseni. Ajattelen työtä. Tänään on iso leikkaus. Potilaani, herra Weber, leikataan tänään. Toivon, että kaikki menee hyvin. Sanon hiljaa. Pärjään kyllä. Sitten nousen ylös. Menen kylpyhuoneeseen. Pesin kasvoni kylmällä vedellä. Tunnen veden ihollani. Se herättää minut. Harjaan hampaat. Katson peiliin. Näytän väsyneeltä, mutta hymyilen. Sanon, hyvää huomenta. Harjaan hiukseni ja sidon ne yhteen. Puen valkoiset työvaatteeni. Paita on puhdas ja sileä. Puen housut ja laitan nimilappuni taskuun. Olen valmis. Menen keittiöön, valmistan itselleni kahvin. Tuoksu on vahva ja lämmin. Otan leipäviipaleen ja levitän voita päälle. Syön hitaasti, ajattelen tehtäviäni. Mittaan tänään monia elintoimintoja, jaan lääkkeitä, autan potilaita nousemaan. Kuuntelen ja pysyn rauhallisena, juon kahvini ja katson ikkunasta ulos. Ulkona alkaa vaaleta. Näen ensimmäiset valot kadulla. Tunnen oloni rauhalliseksi, mutta hieman hermostuneeksi. Otan laukkuni. Siellä on kynäni, muistikirjani ja kelloni. Kello on tärkeä. Tarvitsen sitä sykkeen ja ajan mittaamiseen. Puen takkini ja otan avaimet. Olen melkein valmis lähtemään. Hengitän syvään. Ajattelen herra Weberiä. Toivon, ettei hän pelkää. Suljen oven takanani. Ulkona on hiljaista. Ilma on viileä. Katson taivasta. Uusi päivä alkaa ja olen valmis huolehtimaan potilaistani. Kävelen hitaasti katua alas. Talot ovat vielä pimeitä, vain muutama ikkuna loistaa. Kuulen askeleeni maassa. Taivas kirkastuu. Tunnen raikkaan ilman kasvoillani. Menen bussipysäkille. Laukussani on kaikki tarpeellinen. Tunnen vastuun painon, mutta myös päivän ilon. Ajattelen tiimiäni, työtovereideni hymyjä, ensimmäistä hyvää huomenta sairaalassa. Bussi tulee pian, näen valon kaukaa, hengitän syvään. Päivä on alkanut ja lähden töihin. Luku 2, uusi työpäivä odottaa. Saavun sairaalaan. Rakennus on iso ja valoisa. Näen monet ikkunat ja käytävän valon. Hengitän syvään. Ilma tuoksuu puhtaalta ja hieman desinfiointiaineelta. Tunnen pientä kutinaa vatsassa. Uusi päivä alkaa. Menen pääovesta sisään. Vastaanotossa istuu nainen. Nyökkään ja sanon, hyvää huomenta. Hän hymyilee takaisin. Kävelen pitkää käytävää pitkin. Kuulen askeleita, ääniä, laitteiden piippauksia. Kaikki kuulostaa sairaalalta. Menen pukuhuoneeseen, otan takkini pois ja ripustan sen koukkuun. Avaan kaappini ja otan työvaatteet. Puen valkoiset housut, sitten tunikan. Sidon hiukseni ja kiinnitän nimikyltin. Otan kelloni, stetoskoopin ja kuulakärkikynäni. Pesin käteni lavuaarissa ja puhdistan ne huolellisesti. Teen tämän joka päivä.
Puhdista kädet ovat tärkeitä. Katson nopeasti peiliin, hymyilen itselleni ja sanon, olen valmis. Sitten menen osastolle. Näen tiimini. Kollegani ovat jo siellä. Sanomme hyvää huomenta. On mukavaa nähdä tuttuja kasvoja. Olemme pienessä työhuoneessa. Yövuoro on jo siellä. On hiljaista. Kaikki kuuntelevat. Yövuoron kollega raportoi tapahtuneesta. Tein muistiinpanoja. Hän kertoo, miten potilaat voivat, kenellä on kuumetta, kenellä oli kipuja. Kuuntelen tarkkaavaisesti. Ajattelen herra Weberiä. Hänen leikkauksensa on tänään. Toivon, että hän on nukkunut hyvin. Siirron jälkeen valmistan työni. Haen potilaslistan, laitan muistikirjani ja kynäni pöydälle. Katselen lääkkeitä. Tarkistan, mitä tabletteja ja tippoja tarvitsen tänään. Tarkistan, onko tarpeeksi materiaalia, hanskoja, laastareita, siteitä. Järjestän kaiken. Tunnen, kuinka tulen rauhalliseksi. Tämä on minun hetkeni ennen aloitusta. Kuulen laitteiden surinan käytävältä. Hengitän syvään. Olen täällä. Olen valmis potilaitani varten. Päivä voi alkaa. Luku 3. Uusi päivä osastolla. Istun tiimini kanssa työhuoneessa. On aikainen aamu. Pöydällä on asiakirjoja, kyniä ja kahvimukeja. Yövuoro on vielä täällä. Kollegat puhuvat rauhallisesti ja hitaasti. He kertovat, mitä yöllä tapahtui. Kuuntelen tarkkaavaisesti. Teen muistiinpanoja pieneen vihkooni. Kirjaan tärkeimmät tiedot. Lämpötilan, verenpaineen, lääkkeet, kivut. Nyökkään, kun ymmärrän jotain. Joskus kysyn, miten rouva Schmidt voi tänään? Tai nukkuiko herra Weber hyvin? Kollegani hymyilee ja sanoo, kyllä, hän oli yöllä rauhallinen. Minä olen helpottunut. Ajattelen häntä. Tänään on hänen leikkauksensa. Toivon, että kaikki menee hyvin. Keskustelemme päivän tehtävistä. Jokainen saa omat huoneensa ja potilaansa. Kirjoitan numeroni ylös. Huone 3, huone 5, huone 6. Minulla on 3 potilasta. Valmistaudun. Tiedän, kuka tarvitsee apua peseytymisessä, kuka saa tabletteja, ketä tutkitaan tänään. Osastonjohtaja selittää suunnitelman. Hän sanoo, tänään on paljon tekemistä. Kiinnittäkää huomiota aikaan. Nyökkäämme. Hengitän syvään. Aamuisin on aina näin rauhallista, keskittynyttä, hieman jännittynyttä. Siirron jälkeen menen materiaalihuoneeseen. Laitan hoitokärryni kuntoon. Tarkistan, onko kaikki paikallaan. Näen hanskat, desinfiointiaineen, pesulaput, pyyhkeet, tuoretta vettä. Laitan mukaan kuumemittarin ja verenpainemittarin. Tarkistan, onko tarpeeksi laastareita ja siteitä. Järjestän kaiken siististi. Pidän siitä, kun kärryni on puhdas ja valmiina. Menen lääkekärryn luo. Luen laatikoiden nimet, herra Weber, rouva Schmidt. Tarkistan tabletit, lasken ne, laitan valmiiksi pieniä kuppeja. Desinfioin käteni ja puhdistan työpinnan. Työskentelen rauhallisesti ja keskittyneesti. Ajattelen tiimiäni. Kuulen ääniä käytävältä, kärryjen rätinää, laitteiden piippausta.
Päivä alkaa. Tunnen hieman hermostuneisuutta, mutta myös iloa. Pidän tästä hetkestä. Kaikki on valmiina ennen päivän varsinaista aloitusta. Hengitän syvään, tunnen käteni kärryssä ja sanon hiljaa itselleni, olen valmis. Luku 4. Vaiheistus. Menen osastolle. Käytävä on hiljainen. Kuulen vain laitteiden hiljaista piippausta. Hengitän syvään. Päivä on alkanut kunnolla. Otan hoitokärryni ja menen ensimmäiseen huoneeseen. Koputan oveen ja sanon, hyvää huomenta, olen Anna. Hiljainen ääni vastaa, tulkaa sisään. Avasin verhot. Valo tulvii huoneeseen. Näen rouva Schmidtin sängyssä makaamassa. Hän hymyilee väsyneenä. Kysyn, miten nukuitte? Hän sanoo, en kovin hyvin, vähän kipuja. Nyökkään. Huolehdimme siitä heti, sanon rauhallisesti. Järjestän hänen tyynynsä, haen tuoretta vettä ja autan häntä nousemaan istumaan. Sitten tuon pesuvadin, pyyhkeet ja saippuan. Laitan kaiken hänen viereensä pöydälle. Teemme nyt aamupesun, eikö? Kysyn. Hän nyökkää. Pesin hänen kasvonsa ja kätensä. Vesi on lämmintä, hän sanoo hiljaa. Tämä tuntuu hyvältä. Hymyilen. Autan häntä pesemään hampaat ja kampaan hänen hiuksensa. Sitten suoristan lakanoita ja asettelen peiton siististi. Huolehdin, että kaikki on puhdasta ja mukavaa. Menen seuraavaan sänkyyn. Siellä on herra Weber. Hän hymyilee heikosti. Tänään on hänen leikkauksensa, sanon. Hyvää huomenta, herra Weber. Miten voitte? Hän sanoo, hieman hermostunut. Istun hetkeksi hänen viereensä. Ymmärrän, sanon, mutta olette hyvissä käsissä. Hän nyökkää. Mittaan hänen verenpaineensa, sitten pulssin. Kuuntelen stetoskoopilla hänen hengitystään. Kaikki on rauhallista. Kirjaan arvot ylös. 110/20 yli 80, pulssi 76. Se on hyvä. Sanon, kaikki on kunnossa. Hän hymyilee vähän. Tuon hänelle vettä ja kysyn, haluatteko juoda? Hän ottaa kupin ja juo hitaasti. Tarkistan lääkkeet. Otan pienen rasian, jossa on hänen nimensä. Laitan 2 tablettia kuppiin ja annan ne hänelle veden kanssa. Tämä on kipua vastaan, sanon. Hän nyökkää ja ottaa ne. Kirjaan sen listaani. Desinfioin käteni ja siivoan kärryn. Sitten menen seuraavaan huoneeseen. Autan vanhempaa naista nousemaan. Hän pitää kädestäni kiinni. Kiitos, hän sanoo hiljaa. Hymyilen ja vastaan. Ole hyvä. Tunnen lämpöä sydämessäni. Huomaan, että pienet eleet merkitsevät paljon. Katson kelloa. Kello on melkein 9. Aamu etenee nopeasti. Olen jo vähän väsynyt, mutta tyytyväinen. Juon nopeasti vettä ja hengitän syvään. Pian alkaa valmistautuminen herra Weberin leikkaukseen. Toivon, että kaikki menee hyvin. Luku 5. Leikkaus. Saan viestin, että herra Weber viedään nyt leikkaukseen. Hengitän syvään. On aika. Menen hänen huoneeseensa. Hän makaa sängyssä hereillä ja katsoo minua. Hymyilen.
Hyvää huomenta, herra Weber. Oletteko valmis? Hän nyökkää hitaasti, mutta näen, että hän on hermostunut. Sanon rauhallisesti, kaikki menee hyvin. Leikkaustiimi on todella hyvä. Ette ole yksin. Avaan laatikon ja otan esiin leikkauspaidan. Autan häntä pukeutumaan. Laitan hänen vaatteensa siististi kasaan. Otan hänen sormuksen ja kellon ja laitan ne pieneen astiaan. Palautamme nämä myöhemmin, sanon. Hän nyökkää hiljaa. Tarkistan hänen rannekkeensa, jossa on nimi ja syntymäaika. Tarkistan potilasasiakirjan. Sitten mittaan verenpaineen ja pulssin. 125 yli 85, pulssi 78. Kirjaan arvot ylös. Kaikki on kunnossa, sanon ja hymyilen, desinfioin käteni. Sitten kutsun kuljetuspalvelun, 2 kollegaa tulee kuljetusvuoteen kanssa. Autan laittamaan peiton herra Weberin päälle. Näen, että hänen kätensä hieman vapisevat. Pidän niitä hetken ja sanon hiljaa. Te olette hyvissä käsissä, jään tänne odottamaan. Hän katsoo minua ja hymyilee heikosti. Menemme yhdessä käytävää pitkin. Katon valot heijastuvat lattiaan. On hiljaista, vain pyörien ääni lattialla. Leikkaussalialueella odottaa 2 hoitajaa vihreissä vaatteissa. Luovutan herra Weberin leikkaustiimille. Selitän lyhyesti, että hän on rauhallinen eikä koe kipuja. Sanon, onnea leikkaukseen. Sitten otan askeleen taaksepäin. Näen, kuinka he työntävät hänet leikkaussaliin. Ovi sulkeutuu hitaasti. Jään hetkeksi seisomaan. Hengitän syvään. Tunnen kevyttä kouristusta vatsassa. Toivon, että kaikki menee hyvin. Sitten menen takaisin osastolle. Siivoan kärryni ja juon kulauksen vettä. Olen rauhallinen, mutta valpas. Ajattelen herra Weberiä. Teen muita tehtäviä, mutta ajatukseni pysyvät hänen luonaan. Jonkin ajan kuluttua tulee viesti. Leikkaus on ohi. Kaikki meni hyvin. Hengitän ulos ja hymyilen. Valmistelen hänen sänkynsä. Laitan puhtaat lakanat, siistin peiton, lasin vettä. Olen iloinen, että hän palaa pian tänne. Katson hetkeksi ikkunasta ulos ja sanon hiljaa. Hän selvisi siitä. Olen helpottunut. Tämä on päivän paras hetki. Luku 6. Päivä päättyy, puen takkini. Vuoro on ohi, olen väsynyt, mutta rauhallinen. Kävelen pitkän käytävän läpi. On hiljaista. Vain muutama ääni kaukaa. Kuulen lamppujen surinaa ja laitteiden hiljaista piippausta. Ajattelen päivää. Ajattelen herra Weberiä. Hänen leikkauksensa meni hyvin. Hän kiitti, kun tuli heräämöstä. Näen vieläkin hänen hymynsä. Tällaiset hetket tekevät minut onnelliseksi. Menen pukuhuoneeseen. Otan työvaatteet pois ja ripustan ne siististi kaappiin. Pesin käteni viimeisen kerran. Katson peiliin. Näen väsyneet silmät, mutta myös pienen hymyn. Sanon hiljaa. Sain paljon aikaan tänään. Otan laukkuni ja menen ulos. Ulkona on jo pimeää. Ilma on viileä, mutta miellyttävä. Hengitän syvään.
Tunnen, kuinka jännitys pikkuhiljaa katoaa. Menen bussipysäkille. Kaupunki on hiljaisempi kuin aamulla. Valot loistavat ja kaukaa ajaa autoja. Nousen bussiin, istun ikkunan viereen. Näen ihmisiä laukkuineen, kuulokkeineen, väsyneine kasvoineen. Ajattelen, kaikki menevät nyt kotiin niin kuin minä. Nojaan päätäni lasiin. Se on kylmä, mutta miellyttävä. Suljen hetkeksi silmäni. Kuulen vielä päivän äänet päässäni. Potilaat, kollegat, nauru työhuoneessa. Olen kiitollinen. Bussi pysähtyy asemallani. Nousen pois. Kävelen hitaasti katua pitkin. Tuoksuu raikkaalle ilmalle ja illalle. Avaan asuntoni oven. Ulkona on lämmin ja hiljaista. Otan kengät pois. Laitan laukun sivuun. Teen itselleni kupin teetä. Istun sohvalle, hengitän syvään sisään ja ulos. Tunnen rauhan, ajattelen huomista. Se on jälleen pitkä päivä, mutta myös kaunis. Rakastan työtäni, vaikka se onkin raskasta. Juon teeni. Se on lämmin ja makea. Sanon hiljaa. Olen kiitollinen tästä päivästä.